Isasti on Suomen puolella auki tää taksi vielä. Siis me suljetaan vaan päivätauko, ne on 14.30-16.30. Me ollaan taas ihan satamaan asti auki. Joo joo, okei joo, kiitos. Jos sä tarkoitat nuuskaminen, niin siellä on... Ei, joo joo, sen tiedän joo. Mut ihan Turkuun asti on muuta ja saa juomaostoksia. Joo. Varsinkin 7 tulla rantaa jo. Jep. Kiitti, moi. Joo, kiitos.